Joukkosurman uutisoinnilla on yhteiskunnallisia vaikutuksia. Tekijän nimeäminen on ollut tärkeä teema viime vuosina eettisiä kysymyksiä pohdittaessa. Maailmalla on kampanjoitu siitä, että tekijän nimi jätettäisiin mainitsematta uutisoinnissa, ja tällä on haluttu korostaa sitä, että kenen tarinaa uutisoinnissa lopulta kerrotaan. Ja uhrien kokemukset, pelastajien tarinat ovat tärkeämpiä tässä teossa kuin tekijän yksityiskohtien kertominen ja niillä mässäily. Yhdysvalloissa Parklandin kouluampumisen jälkeen nuoret onnistuivat nostamaan julkiseen keskusteluun aserajoitukset. Suomessa Kuopion kouluiskun jälkeen yhteiskunnallinen keskustelu jäi kesken ja keskityttiin enemmän tekijän motiivien ja yksityiskohtien pohdintaan.